Ui, täälläpä olisi kuulkaa settiä meneillään Reaktuunsissa. Katsokaa mikä. Nyt pinkki viilto sitten. Come on. Pinkki viilto. Do it. Pink. No, vielä se voi yllättää. Vielä se voi yllättää. Tiputtelen nyt jotakin herkkua. Eihän siellä ole. Oranssia, mutta ei riitä. Ei. Hetkinen, mitkä vihreätkö siltä nyt kähti? No niin. Täällä taas mennään. Kolmisilmäinen kaverimme nyt käytti. Karkase on semmonen, että ei petä. Otetaanpas pikkukuvaa, kuulkaas näin. Jep. Thank you, Gargantuun.